Se on Vesa Eilä tässä, morjes. Tervetuloa seuraamaan kuukauden UFO-uutisia tänne Leveli-kanavalle. Tämä on tosiaan Suomen Galaktisen liiton ja Leveli-kanavan yhteistyö, ja jaksoja tulee aina kerran kuukaudessa, joten joka kuukausi kannattaa virittäytyä kuun alussa kanavalle. Tänään meillä on mielenkiintoiset aiheet. Me puhutaan vähän Marsista ja sitten me puhutaan vähän kongressin antamista julkaisuista. Marsista löytyy elämään viittavia merkkejä. Kongressissa on puhuttu enemmän kuin UFOista, on puhuttu aluksista, mitä on käänteessä valmistettu, ja maista biologisista tyypeistä, mitä on löytynyt siellä niistä aluksista maan ulkopuolisista. Käydään sitä tarkemmin läpi, kannattaa katsoa koko jakso. Nimittäin lopussa tulee vielä suomalaisen kontaktihenkilön haastattelu, ja kysytään vähän hänen kuulumisia, ja mitä hän on kokenut, ja mitä mieltä hän on asioista. Se on siinä lopussa sitten, joten kannattaa katsoa koko jakso. Tervetuloa kuukauden UFO-uutisiin. Minä olen Vesa Eijälä. Pistetään homma rullaan. Kuukauden UFO-uutiset. Ei aivan normaalit uutiset. Marsista on taas löytynyt elämään viittavia merkkejä. Aikaisemminhan Marsista on löydetty muun muassa vettä ja sekä jäätä ja metaania. Mutta nyt tämä NASAn Perseverance, miten se lausutaan, on löytänyt Marsista metaania, joka viittaa siihen, että siellä olisi elämää, koska biologiset prosessit valmistaa, niiden niin kuin valmistustuote tai sivutuote on metaani, jolloin viitataan silloin siihen, että on olemassa biologista elämää. Maapallolla meillä on elämää ja ne tuottaa metaania, muun muassa lehmät ja erilaiset levät muun muassa pystyy tuottamaan metaania. Tälleen, niin me tiedetään, että se on elämään viittava merkki. Näitä on nyt NASAsta löytynyt, tai NASA on löytänyt Marsista näitä, ja nämä tosiaan on orgaanisia aineita, jotka toimii elämän rakennuspalikkoina, jos etsitään maan kaltaista elämää. Tietysti elämähän voi olla vaikka kaasupohjasta, mitä me ei meidän aisteen laitteisto on välttämättä voida huomata. Mutta nämä on tosiaan tämmöisiä vielä itse niin kuin fyysistä elämää, biologisia olentoja NASA ei ole varmistanut, ne ei ole saanut kuvattua. Jos ne kuvaa jotain maata ja ottaa sieltä näytteitä, niin saattaa jäädä ne maan alla tai tukikohdissa asuvat tyypit huomioimatta, mistä sitten on kerrottu kyllä. Muun muassa moni kontaktihenkilö on kertonut siitä. Aikoinaan Rauni Luukanen Kilte, jos muistatte, suurimpia UFO-tätejä Suomessa, joka on käynyt monissa konferensseissa kuulemassa muun muassa astronautteja, niin hän kertoi siitä, että on monia projekteja, joissa käydään Marsissa, ja sitten tässä on monia henkilöä, joilla on tullut sitten julkia, jotka on kertonut, että he on tällaisissa salaisissa projekteissa toimineet. Mutta myös ihan julkisia sitten kontaktihenkilöitä, mitkä kertoo myös Marsin projekteissa, muun muassa Elena Danan. Updates from the situation on Mars given by Commander Thorhan Eredion from the Galactic Federation of Worlds. Mikä on Maailmojen galaktisen liiton tietolähde, eli hän kertoo olevansa yhteydessä muualta tulleisiin lajeihin. Eli näihin, mistä nyt puhutaan, mitä muun muassa David Grush on tullut kertomaan kongressille, että niitä on käänteessä valmistettu alas tippuneita aluksia ja sieltä on löytynyt biologisia olentoja, mitkä on maan ulkopuolisia. Niin ketä he on, mistä he tulee? No esimerkiksi osa niistä kuuluu Maailmojen galaktiseen liittoon, johon kuuluu sitten monia eri lajeja Elena Dananin mukaan. Elena Danan on sitten kertonut muun muassa siitä, että näillä Maailman galaktisen liitolla oli iso projekti puhdistaa Marsia niistä tukikohdista, missä oli negatiivisia lajeja. Ja siellä oli sitten isot pommitukset ollut ja ilmeisesti käytetty maanjäristysasetta tai jotain tämmöistä näin. Elena Danan kertoi siitä ja meni noin vajaa viikko, muutamia päiviä, kun NASA kertoi, että se oli havainnut siellä niiden seismografeilla, mitkä mittaa maanjäristyksiä, todella valtavia järjestyksiä ja niin isoja koskaan aikaisemmin havaittu. Eli nämä NASAn tiedot mätsää siihen, mistä Elena Danan on puhunut. Elena Danan puhui tästä asiasta ennen ja NASA-kerto jälkeen, jolloin hän ei ole pystynyt mistään NASA-jutusta keksimään näitä, vaan hän on ollut se alkuperäinen tietolähde, ja NASA on sitten voinut varmistaa sen tietämättä Elena Dananin puheista. Ja
Elena Dananista on tehty useita niin kuin tutkimuksia tai tutkittu hänen sanomisiaan ja verrattu sitten julkisesti olevaan dataan. Ja tämä ei ole eka kerta, kun hän on kertonut jotain asiaa, mikä sitten on myöhemmin selvinnyt jossain myöhemmässä tutkimuksessa, muun muassa Neptunukseen liittyen. Mä laitan tuonne alas sitten videon tietoihin linkin, jos haluatte tutkia sitä, että onko Elena Danan teidän mielestä luotettava lähde. Jokainen muodostaa itse mielipiteensä, mutta näiden tutkimusten perusteella, mitä sitten riippumattomat henkilöt ovat tehneet, niin selviää kyllä, että ainakin mielenkiintoisesti on sitten näitä sattumia, jos ei halua uskoa tähän asiaan, niin voi uskoa sattumiin. Mutta näin hän kertoo. Ja hän on kertonut siitä, että siellä tosiaan on tukikohtia, missä on sitten erilaisia lajeja maan alla. Ja hän ei ole ainut. Moni kontaktihenkilö on puhunut tästä, salaisessa projektissa käydään siellä. Ja nyt Mars on löytänyt sieltä elämän palikoita, että ehkä siellä jotain on, mutta he eivät ole saaneet siitä videota tai eivät ainakaan meille sitä kerro. Moni ei luota NASAan, moni uskoo, että se on täysin feikki, että kaikki on CGI-ta. Mä uskon, että Marsissa on käyty. Mulle henkilökohtaisesti yksi henkilö muun muassa sanoi siitä, että nämä Mars-kuvat on Unreal Engine 4:lla tehtyjä juttuja. Se on totta, Unreal Engineellä on tehty, Unreal Engine 4:lla on tehty Mars-kuvia näiden Mars-matkojen jälkeen, koska nämä niin kuin menee paljon ennen 2014, kun tämä Unreal Engine 4 oli, kun tehtiin tämä projekti, tänne Mars-projekti. Mutta kun katsoo niitä Unreal Engineellä 4:lla tehtyjä kuvia, niin niissä reso ja laatu on aivan eri luokkaa, eli niillä ei saa realistista, vaan sen näkee, että se on semmoista pelimäistä. Ja ei ole niin kuin aidon näköistä. Nykyään Unreal 5, jolla voidaan paremmin tehdä, ja nykyään se ehkä olisi jopa mahdollista, mutta nämä kuvat tosiaan on niin kuin aikaisemmin. Ja missä on ne olennot? Ehkä siellä on nähty jo kuvattu, ehkä NASA tietää, että siellä tapahtuu asioita, ehkä osa NASAsta tietää, ehkä ne ei tiedä ollenkaan, ehkä siellä vaan ylinjaosto tietää. Mutta joka tapauksessa kontaktihenkilöt tietää, että siellä on niin kuin manalaisia beissejä. Näitä organisia aineita Marsissa on havainnut Mars Phoenix-laskeutuja ja tämän lisäksi Mars Curiosity-mönkiä. Eli nämä on käyttänyt eri tekniikoita, kuten analysoinut sitä Marsin kaasukehässä olevia kaasuja, millä sitten voidaan niin kuin nähdä, että okei, siellä on metaania. Ja Marsista on löydetty aikaisemmin tosiaan vettä muun muassa vuonna 2015, jolloin on silloin kirjoittanut sitä myös aikoinaan artikkelin. NASAn tutkija Gransfield on kommentoinut tätä veden löytämistä vuonna 2015 seuraavasti. Missiossamme etsiä universumista elämää on tehtävämme ollut löytää vettä. Nyt meillä on vakuuttavaa tiededataa, joka varmistaa se, mitä olemme kauan epäilleet, kertoo astronautti ja NASAn tutkija John Gransfield. Tämän suuri kehitysharppaus näyttää siltä, että se varmistaa suolaisen veden virtavan nykypäivän Marsissa, Gransfield jatkaa. Eli meillä on, niin kuin meille annetaan sellaisia tippoja siitä totuudesta, mutta se asia on paljon isompi. Marsissa tapahtuu paljon enemmän, mitä nämä viralliset tahot kertoo. Ja kontaktihenkilöiden tiedossa sekä salisprojekteissa tosiaan nämä tiedot on jo julki, me tiedetään jo missä mennään. Se on eri asia, uskooko heihin, onko tutkinut tätä asiaa. Mä nyt annan näitä tippoja, tätä tietoa teille, että te voitte muodostaa sitten oman mielipiteen, uskotteko asiaan. Vai ettekö usko, tutkittuko asiaa NASAn kautta, tutkittuko asiaa kontaktihenkilön kautta, teettekö sen oman tutkimustyön, että käytätte enemmän aikaa ja mietitte näitä asioita, ristivertailette informaatiota. Esimerkiksi Elena Danan informaatio itsessään ei ole mitään semmoista kauhean mullistavaa, siinä on todella paljon mielenkiintoisia juttuja, mutta sitten kun sitä voidaan ristivertailla myös muiden kontaktihenkilöiden ja virallisten tasojen tietoon, kun ne mätsää keskenään, niin silloin hän on luotettavampi henkilö, ja näin mä oon tehnyt. Ja silloin ne muukin data, mikä siinä joukossa on, niin on todella mielenkiintoista, koska siellä on sitten paljon enemmän myös informaatiota, mikä niin kuin liittyy meidän avaruuselämään suoraan, koska hän on kontaktihenkilö, mikä on käynyt muun muassa aluksilla. Fyysisesti hän ei ole mikään kanavoija, vaan hän käy fyysisesti aluksilla face-to-face-keskustelua sitten näiden tyyppien kanssa. Maailmangalaktisen liiton lähetys, saarnaajana tai lähettiläänä, jos haluaa tämmöistä sanaa käyttää. Uskotko sinä, että Marsissa on älykästä elämää mahdollisesti maan alla? Vai uskotko siihen, että siellä olisi jonkinlaista soluelämää? Vai uskotko siihen, että siellä ei ole elämä ollenkaan? Mennään seuraavaan aiheeseen.
Tässä 26. heinäkuuta muutamia päiviä sitten pidettiin USA:ssa kongressissa kuulenta liittyen UFOihin kautta UAP-ilmiöihin, eli ilmatilan ilmiöihin. Ja siellä oli kuultavana 3 tiedusteluupseeria kautta armeijalla, ilmavoimissa ja muualla ennen toimineita henkilöitä, jotka kertoi sitten näistä asioista, ja he olivat vannonut valan. Eli tämä vala, mikä vannottiin, oli se, että he puhuivat totta, ja käytännössä tarkoittaa sitä, jos kongressi edessä tekee valan ja valehtelee, niin sitä voisi saada sitten useita vuosia linnaa, mahdollisesti 20 vuotta tai jotain. Joten he olivat valan alaisena kertomassa siellä asioista. Käydään vähän läpi, mitä siellä kerrottiin. Siellä oli 3 henkilöä paikalla. Siellä oli paikalla tiedusteluupseeri Mr. Graves. Sitten oli Mr. David Grass oli paikalla, joka on tiedusteluupseeri sekä eläkkeellä oleva majuri. Kommentana paikalla oli Mr. Fravor, joka on tiedusteluupseeri ja komentaja. Mennään sitten katsoa, että mitä asioita he kertoi siellä. Aluksi oli semmoinen alkukuulenta ja sitten sen jälkeen heille esitettiin lisäkysymyksiä. Ennen tätä niin kuin pääkysyntää nämä pääasialliset kysyjät, 3 kongressin jäsentä, piti semmoisen alkupuheenvuoron sitten siinä tämän puheenjohtajan lisäksi. Mr. Burset sanoo seuraavasti, että tämä asia koskee kaikkia puolueita ja tämä salailu menee paljon syvemmälle. In here, I want to thank everybody for making this happen today, and I want to remind everybody this is a non-partisan issue. This has nothing to do with party politics. I think the cover-up goes a lot deeper than that. Kyseessä on globaali tärkeä aihe, ja mukana on 3 tärkeää todistajaa, ja siellä annettiin isot uploadit näille todistajille, mitä on paikalla. Mr. Cabrell says, as he writes these words, the UFO is emerging as a major topic of global importance. I can state that as a fact. Out there, I met a fellow who came in here all the way from Denmark to be here for this meeting. So this is huge. This is worldwide. I think we suspect what's going on, but I'd also like to thank the members of Congress who have supported our efforts to make this hearing happen. Some have even confided to me that they've had UFO sightings of their own. Those members, of course, some of them wish to remain anonymous, and I'll keep it that way. But also, finally, I'd like to thank these 3 brave witnesses here. They took an oath to uphold the Constitution of the United States, and dadgummit, they're doing it. And we owe them a debt of gratitude. Aiemmin tieto ei ole kulkenut, mutta nyt ajat ovat muuttuneet, hän kertoi. These folks, they've got nothing to gain from this, and I think you're going to find out that they've endured quite a few slings and arrows. We need to remember them in our prayers and their families, and I'm thankful to them for their honest testimonies. They have done interviews and appeared in documentaries like Accidental Truth to get their stories out there, and now they are all here to testify under oath for Congress. I think it's time for this country to take back our country. We need to tell the folks at the Pentagon, they work for us. Dadgummit, we don't work for them. And that's exactly the point. This is an issue of government transparency. We can't trust a government that does not trust its people. Mrs. Luna kertoi aika lyhyesti, että silminnäköjätä ei ole kuultu aikaisemmin ja hallitus on salaillut asioita. On aika kuunnella ihmisiä ja on aika lopettaa tämä salailu. The circumstances surrounding UAPs has captivated the attention of the American people for decades, ingrained in even the minds of our nation's leaders from Jimmy Carter to Barack Obama, Hillary Clinton to Donald Trump, Marco Rubio to Chuck Schumer, John Radcliffe to National Security Council officials. Yet from Roswell, New Mexico to the coast of Jacksonville, Florida, the sightings of UAPs have rarely been explained by the people who have firsthand accounts of these situations. This is largely due to the lack of transparency by our own government and the failure of our elected leaders to make good on their promises to release explanations and footage and mountains of overclassified documents that continue to be hidden from the American people. This isn't just how I feel. In fact, the American people largely believe that the government has actively covered up the truth about UAPs. Considering the thousands of testimonies and videos taken on people's phones and eyewitnesses' accounts made by credible witnesses such as doctors, pilots, scientists, and active duty service members, it is unacceptable to continue to gaslight Americans into thinking that this is not happening or that the potential of intelligent life forms exists other than humans. Even more alarming is the fact that these eyewitnesses are many of times service members and have no assurance that their lives will not be negatively impacted or even harmed by their experiences. In being an active duty service member working on an airfield, I've had
conversations with many pilots where they were in fear of coming forward for retribution and or being taken off flight status. On aika kuunnella ihmisiä kautta kokijoita, ei byrokraatteja, hän kertoi. Today is the first hearing of its kind where we will attempt to get down to the bottom of what is actually happening with UAPs. But we will hear from people who have had personal sightings rather than Pentagon bureaucrats who have always been sent to Stonewall investigations. Just so that the press knows and the people know, we were even denied access to a classified briefing in a SCIF prior to this hearing due to the amount of hoops that we had to jump through to grant temporary clearance to witness Grush, who has knowledge of classified information. It is time to have an open-minded discussion on this topic, to hear the evidence and understand the magnitude of what this means not just for our nation, but for humanity. Mr. Garcia kertoo, että nämä ilmailmiöt saattaa aiheuttaa tietynlaisen turvallisuusuhan, ilmeisesti niiden teknologiaan perustuen, niin ne voidaan nähdä uhkana. To have this conversation, which really to the heart of it is about national security and key to the subcommittee's core purpose. This is the subcommittee on national security of the oversight committee. Now our witnesses will testify today that UAPs have posed a serious safety threat. Paljon tapahtuu asioita, mitä pitäisi tutkia. Ja hän kertoo sen verran myös, että NASA väittää, että ei ole tietoa. Now the Office of the Director of National Intelligence has published public reports documenting UAPs, and on June 9, 2022, NASA announced that the agency is commissioning a study to of course examine unidentified anomalous phenomena. Now the sheer number of reports, whistleblowers and stories of unidentified anomalous phenomena should raise real questions and warrant investigation and oversight. And that's why we are here today. Garcia kuitenkin kertoo myös, että ihmisten pitää pystyä kertomaan näistä tapauksista ja asioista, mitä tapahtuu. Now, pilots have reported encounters for years. Now, because of the stigma around reporting these incidents, we still don't have a complete picture of actually what's going on, particularly as your witnesses will testify on the civilian side. And that is a real problem that we have today in the country. I believe in openness and transparency, that is also the role of Congress, and I want to trust that the American people will be able to weigh the evidence and make up their own minds. We know that whistleblowers have reported harassment, intimidation, or stigma as well, and this is not acceptable. If people can't report incidents which would have national security or safety implications, then that also has serious consequences for us. As ranking member of this subcommittee, I know my job would be completely impossible if whistleblowers or others feel intimidated to come before this committee. We can't be afraid of asking questions, and we can't be afraid of the truth. Käydä läpi sitä alkukuulentaan tärkeimpiä kohtia. Tiedusteluupseeri Mr. Graves kertoo, että nämä UAP-ilmiöt on ilmatilassa yleisiä, mutta niistä raportoidaan todella harvoin. As we convene here, UAP are in our airspace, but they are grossly underreported. These sightings are not rare or isolated, they are routine. Military aircrew and commercial pilots, trained observers whose lives depend on accurate identification, are frequently witnessing these phenomena. Nämä UAP:t on monesti myös salasluokituksen sisällä. Parts of our government are aware of more about UAP than they let on, but excessive classification practices keep crucial information hidden. Since 2021, all UAP videos are classified as secret or above. This level of secrecy not only impedes our understanding, but fuels speculation and mistrust. Aluksi on näkynyt lennoilla sekä myös samaan aikaan tutkassa. Ne on nähty myös tutkassa silloin, kun ne on nähty lennoilla. In 2014, I was an F-18 Foxtrot pilot in the Navy Fighter Attack Squadron 11, the Red Rippers. And I was stationed at NAS Oceana in Virginia Beach. After upgrades were made to our jet's radar systems, we began detecting unknown objects operating in our airspace. At first, we assumed they were radar errors. But soon, we began to correlate the radar tracks with multiple onboard sensors, including infrared systems, eventually through visual ID. During a training mission in Warning Area Whiskey 72, 10 miles off the coast of Virginia Beach, two F-18 Super Hornets were split by a UAP. The object, described as a dark gray or a black cube inside of a clear sphere, came within 50 feet of the lead aircraft and was estimated to be 5 to 15 feet in diameter. The mission commander terminated the flight immediately and returned to base. Our squadron submitted a safety report, but there was no official acknowledgement of the incident and no further mechanism to report the sightings. Soon, these encounters became so frequent that aircrew would discuss the risk of UAP as part of their regular pre-flight briefs. Nämä alukset objektit on tehnyt sitten myös selittämättömiä liikkeitä, mihin meidän teknologia ei pysty. Pilots are reporting UAP at altitudes that appear above them at 40,000 feet, potentially in low Earth orbit or in the gray zone below the Kármán line, making inexplainable maneuvers like right-hand turns and retrograde orbits or J-hooks.
Sometimes these reports are reoccurring, with numerous recent sightings north of Hawaii and in the North Atlantic. Other veterans are also coming forward to us regarding UAP encounters in our airspace. Mr. David Grass, eläkkeellä oleva majuri, kertoo sitten seuraavaa. Hän on toiminut tämmöisten salausten alaisuudessa, eli häntä on sitten koskenut nämä salauslait. Ja tietyt, eli hän on toiminut tietyissä salaisissa projekteissa, kautta saanut niiltä salaisilta projekteilta tietoa. My name is David Charles Grush. I was an intelligence officer for 14 years, both in the U.S. Air Force, both active duty Air National Guard and Reserve, at the rank of major, and most recently from 2021 to 2025, or excuse me, 2023, at the National Geospatial Intelligence Agency, NGA, at the GS-15 civilian level, which is the military equivalent of a full bird colonel. I was my agency's co-lead in unidentified anomalous phenomena and transmedium object analysis, as well as reporting to the UAP task force, UAPTF, and eventually, once it was established, the All Domain Anomaly Resolution Office, AARO. Hänellä on myös hallussaan todistuksia, mitkä on salattuja, eli niitä ei voi suoraan näyttää julkisesti, mutta hän on itse nähnyt ja hän pystyy sen perusteella kertomaan niistä. My testimony is based on information I've been given by individuals with a long-standing track record of legitimacy and service to this country. Many of whom also have shared compelling evidence in the form of photography, official documentation, and classified oral testimony to myself and many my various colleagues. Hän kertoo siitä, miten näitä on mahdollisesti ammuttu alas, tai ainakin kertoo tippuneista aluksista ja erittelestä, onko niitä ammuttu alas vai ovatko ne itse tippuneet. Joka tapauksessa on ollut, valtiolla on ollut näitä salaisia projekteja, joissa näitä aluksia on kerätty, ja sitten niitä on sitten käänteessä valmistettu, eli sitä teknologiaa on otettu niin sanotusti hyötykäyttöön. At the time, due to my extensive executive level intelligence support duties, I was cleared to literally all relevant compartments and in a position of extreme trust, both in my military and civilian capacities. I was informed in the course of my official duties of a multi-decade UAP crash retrieval and reverse engineering program. Tiedusteluupseeri sekä komentaja Mr. Fravor sitten kertoo seuraavaa. 80 000 jalassa on liikkunut tämmöinen alus, ja sitä on sitten seurailtu siellä. As we proceeded to the west, the air controller was counting down the range to an object that we were going to, and we were unaware of what we were going to see when we arrived. There, the controller told us that these objects had been observed for over 2 weeks, coming down from over 80,000 feet, rapidly descending to 20,000 feet, hanging out for hours, and then going straight back up. For those who don't realize, above 80,000 feet is space. We arrived at the location at approximately 20,000 feet, and the controller called merge plot, which means that our radar blip was now in the same resolution cell as the contact. 4 ihmistä on nähnyt tämän aluksen. Tämä on ollut TikTokin muotoinen valkoinen alus. So the white water stood out in a large blue ocean. All 4 of us, because we were an F-18F, so we had pilots and Wizzo in the back seat, looked down a small, saw a white tic-tac object with a longitudinal axis pointing north-south and moving very abruptly over the water like a ping-pong ball. There were no rotors, no rotor wash, or any sign of visible control surfaces like wings. Objekti on liikkunut todella nopeasti, kiihdyttänyt pois, vaihtanut sijaintiaan. We proceeded around the circle about 90 degrees from the start of our descent, and the object suddenly shifted its longitudinal axis, aligned it with my aircraft, and began to climb. We continued down another 270 degrees, nose low, where the tic-tac, or we continued 270 degrees to where, the, and we went nose low to where the tic-tac would have been. Our altitude at this point was about 15,000 feet, and the tic-tac was about 12,000. As we pulled nose onto the object, within about a half mile of it, it rapidly accelerated in front of us and disappeared. Our wingmen, roughly 8,000 feet above us, lost contact also. Ja tästä ei koskaan tehty virallista tutkintaa, vaikka he olisivat halunneet sitä kertoa. What is shocking to us is that the incident was never investigated. None of my crew were ever questioned. Tapes were never taken. And after... Hän vielä summaa, että tämä TikTokin muotoinen alus oli täysin ylivertainen verrattuna maapallon ihmisten teknologiaan. What concerns me is that there's no oversight from our elected officials on anything associated with our government processing or working on craft. Believe not from this world. In closing, I would like to say that the tic-tac object we engaged in 2004 was far superior to anything that we had on time, have today, or are looking to develop in the next 10 years.
needs to be a location where this information is centralized for processing, and there needs to be a two-way communication loop so the operators on the front end have a feedback and can get best practices on how to process information, what to do, and to ensure that their reporting is being listened to. Now, there is not a lot of back. So we're trying to get them on the public record as well, which is really important. Mr. Gresh, finally, do you believe that our government is in possession of UAPs? Absolutely, based on interviewing over 40 witnesses over 4 years. And where? I know the exact locations, and those locations were provided to the Inspector General. Things are overclassified. I know for a fact the video or the pictures that came out in the 2020 report that had the stuff off the East Coast, they were taken with an iPhone off the East Coast. A buddy of mine was one of the senior people there, and he said they were originally classified to TSSCI. And my question to him was, what's TSSCI about these? Tactics they used to hurt me both professionally and personally, to be quite frank. Yeah. It's very unfortunate, as they say, when you're over the target, that's when they do the most firing at you. Do you have any personal knowledge of people who have been harmed or injured in efforts to cover up or conceal these extraterrestrial technology? Yes. Personally. Have you heard, have anyone been murdered that you would that you know of or have heard of, I guess? I have to be careful asking that question. I directed people with that knowledge to the appropriate authority. I like to use the term non-human. I don't like to denote origin. Keeps the aperture open, both scientifically. Right. Certainly. And then in terms of multidimensionality, that kind of thing, the framework that I'm familiar with, for example, is something called the holographic principle. It derives itself from general relativity and quantum mechanics, and that is, if you want to imagine a 3D object such as yourself casting a shadow onto a 2D surface, that's the holographic principle. So you can be projected, quasi-projected from higher dimensional space to lower dimensional. It's a scientific trope that you can actually cross. Biased that way, then. But I will say, I'll call it a lazy attitude about declassifying videos. I mean, I've seen some of the videos of the recent shootdown, and I saw no reason that couldn't have been released as long as they mask, you know, some data. The American people deserve to see that imagery and full motion video. Has any of the activity been aggressive, been hostile? I know of multiple colleagues of mine that got physically injured. And the activity, and I got to By UAPs or by people within the federal government? Both. Okay, yeah. So yeah. There has been activity by alien or non-human technology and or beings that has caused harm to humans. I can't get into the specifics in an open environment, but at least the activity that I personally witnessed, and I have to be very careful here, because they tell you never to acknowledge tradecraft, right? So what I personally witnessed myself and my wife was very disturbing. In spacecraft, based on your experience and extensive conversations with experts, do you believe our government has made contact with intelligent extraterrestrials? Something I can't discuss in public setting. I can't ask when you think this occurred. If you believe we have crashed craft, stated earlier, do we have the bodies of the pilots who piloted this craft? As I've stated publicly already in my News Nation interview, biologics came with some of these recoveries, yeah. Were they, I guess, human or non-human biologics? Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program. Tiivistettynä sen verran, että tässä puhuttiin paljon tunnistamattomista kohteista, kerätyistä aluksista, valtion salailusta, siitä, että havainnoista ei uskalleta kertoa, ylivoimasta teknologiasta ja niiden käänteisvalmistamisesta kautta kopioimisesta, mutta siitä ei tarkalleen puhuttu, että keitä nämä maan ulkopuoliset kuskit on. Puhuttiin biologisista maan ulkopuolisista olennoista, mutta ei puhuttu, mistä ne tulee, miltä ne näyttää, mikä niiden kulttuuri on, mikä niiden sivilisaatio on, miksi niitä kutsutaan. Eli tämä oli sitä, mitä hän ei saanut, tämä David Grass muun muassa kertoa, eli hänellä on tietynlaiset salasuokitukset, hän saattaa saada sitä pahasti linnaa, jos hän kertoo liikaa. Eli tämä on sitä sellaista tietoa muun muassa, että onko kyseessä playerilaiset, orinlaiset ja niin edespäin. Mutta kun me tiedetään, mitä kontaktihenkilöt ovat kertoneet, me tiedetään, että näitä on useita eri lajeja ja tiedämme heidän kulttuureistaan.
Eli valitettavasti on tämmöinen salailu vielä menossa, että meillä annetaan tipotellen tietoa, mutta nämä kulttuuriasiat on aika lailla salattuja ihmisiltä. Ja valitettavasti myös tiettyjä kontaktihenkilöitä uhkaillaan hiljaisiksi. Ja se oli tämän myös tämän kuulennan tarkoitus, että siinä käytiin läpi, että voitaisiin tehdä semmoisia lakeja, jotka suojelee sitten näitä pillivihältäjiä ja kontaktihenkilöitä. Että enää sitten niin sanottu mustapukuiset ei kävisi heitä uhkailemassa tai itsemurhaamassa, niin kuin muun muassa Philip Schneiderille kävi aikoina, että hän sitten oli muka tappanut itsensä, vaikka hän ei siinä olisi pystynyt siinä tilassa, mikä hän silloin oli. Ja jos mennään ihan siihen, että meillä on kyllä todisteitakin maan ulkopuolista todella paljon ihan DNAsta lähtien valtavasti. Mä oon tähän liittyen tehnyt 3-tuntisen luennon kautta webinaarin, mikä löytyy ilmaiseksi mun kanavalta. Ja eli mun YouTube-kanavalta löytyy se, siinä on tosiaan paljon todisteita, ja se löytyy sillä nimellä kuin todisteita avaruusporukoista ja miksi he ovat täällä. Ja sitä on katsottu jotain muutamia tuhansia kertoja tällä hetkellä, ja tosiaan voit katsoa se ilmaiseksi mun kanavalta. Meillä on täällä puhelun langan päässä Petri Soini. Sä oot suomalainen kontaktihenkilö ja sä oot muun muassa kirjoittanut Ultra-lehteen juttuja ja sitten ilmeisesti tuohon äärettömään, pitääkö paikkansa? Joo, kyllä. Okei, joo. Ootko sä seurannut USA-kongressijuttua, kun siellä on nyt puhuttu, että on löydetty noita alas ammuttuja aluksia ja siellä on jotain maan ulkopuolisia olentoja ilmeisesti ollut sit niissä aluksissa? Joo, kyllä sitä on tullut seurattu, että kun sä laitat sen linkin, niin mä katsoin sitä dokumenttia, sieltä haastatteluja, että ne ei pelkää sillä lailla potkujen varjolla saavansa potkut sieltä, kun he ei uskalla ilmoittaa uhoista ollenkaan. Niin, sä varmaan kontaktihenkilön tiedät on paremmin, että se on vähän vaikea niin kuin puhua asioista. Joutuu naurunalaiseksi muuten. Niin, se on nyt on vähän ilmapiiri muuttumassa, että ollaan menossa parempaa suuntaa. Joo, ne on tullut paljon semmoiseksi suopeammaksi sillä lailla uhojen suhteen. Kyllä. Joo. Sulla oli tuossa muutama päivä sitten näitä jonkun tämmöisen valoilmiön, niin haluatko kertoa siitä tarkemmin? Joo, mä voisin kertoa siitä, että se oli semmoinen, mä olin 3 aikaa yöllä tuossa takapihalla tupakalla, niin meillä on hyvät avarat näkymät sinne naapuritalojen taivaan, se on laaja taivas, sillä näkyy hyvin, ja mä kattelin sinne etelään päin, siellä näkyy niin kuin suoraan muun päin, aika matalalla lensi semmoinen keltainen valopallo ja se voi olla samanlainen, minkä mä näin Kangasalla 70-luvulla, että semmoinen iso valopallo ja se meni hitaasti katsoa tuonne naapuritalojen taakse. Niin, minkä kokoinen tämä valopallo, oliko se isompi kuin tähdet, miten sä arvioisit sitä kokoa? Joo, se oli isompi kuin tähdet, mutta mä en osaa kunnolla arvioida, kun se näkyi niin vähän kaukaa sillä lailla. Tämä näkyy selvästi, kun se liikkuu ja katsoi naapuritalon taakse. Joo, ja se oli keltaisen värinä. Joo, se oli, ei mitään ääntä kuulunut eikä mitään tuommoista. Ja se huomasi selvästi, ettei se lentokone ollut. Joo, tuo mielenkiintoinen se väri myös kertoo, että kun joo, lentokoneessa on ne vilkkuvat valot. Joo, tummankeltainen väri. Joo, lentokoneessa on yleensä punainen ja valkoinen vilkkuu, niin tuo ei viittaa lentokoneeseen mitenkään. Joo, niin se oli suhteessa erottu siitä, että se ei ollut lentokone. Joo, toi on mielenkiintoista, että sulla on muitakin kontakteja ollut, sä oot kertonut, no, että sä oot jostain 6 humanoidista kerroit, niin haluatko kertoa niistä tarkemmin? No mä oon nähnyt sillä lailla, että mä oon nähnyt 2 niin kuin humanoidinaista ja 4 semmoista 2-metristä olentoa ja sitten mä oon nähnyt semmoisen 1,20-metrisen pienen olennon meidän talon katolla, oli Kangasalla ja se oli siinä semmoisen, meillä oli tasainen katto, niin se oli savupiipun kohdalla, siellä tuijoteltiin toisiamme siinä 2 minuuttia ja huomasin, että sillä ei ollut tukkaa ollenkaan ja musta vyö oli ja semmoinen vaalevihreä asu. Aika mielenkiintoinen. Onko tästä kirjoitettu jossain UFO-raporttikirjassa? Joo, se on UFO-raporttikirjassa, että sä voit tarkistaa se vaikka UFO-raportti 3, mikä mä sulle lähetin, että jos siellä löytyy se.
Okei, joo, itse asiassa joo. Mulla on niitä muutamia noita UFO-raportteja, sulta ostin silloin muutama. Joo, sä ostit 3 multa siitä. Joo, ne on mielenkiintoisia. Sä oot tämmönen kirjamyyjä myös, että sulta saa ostaa aika paljon kirjoja. Joo, mulla saa ostaa, mulla olisi toi UFO ja Suomen taivaallakin, että onko sä siitä kiinnostunut Koivulan kirjasta? No ei, tällä hetkellä mulla on toi budjetti vähän pieni, niin mä en tällä hetkellä. Joo, katsellaan myöhemmässä ajankohdassa sitä. Joo. Sä puhuit tuosta, että oli 2 humanoidinaista, niin oliko se niinku, missä tämä tapahtui? Joo, eka tapahtui vuonna 76, kun oli talvi ja tammikuussa mä olin menossa työkkäriin, niin hakee töitä itselle ja mä tulin takaisin kotiin, niin just ennen kotipihaa kuului, niin, olisi niin kuin naapuritalon pihasta kuullut, että kirkkaalla naisäänellä sanoi ensin, että Petri huusi täysillä Petriä, sitten ei ketään näky, niin mä ihmettelin, ensimmäinen päälle, että äiti huusi mua siinä sillä lailla. Ja sitten niin, mä katsoin ympärillä, eikä näky ketään, niin äiti sanoi, että ei se mua ollut huutanut, että mitä, et tiedä kuka se oli sitten, niin, kun ei ketään näkynyt siinä sillä lailla. Okei, mielenkiintoinen. Joo. Sitten oli joku toinen humanoidin nainen kanssa, vai oliko niitä 12 vaiheessa? Kun tämä eka jatkuu sillä, että 10 aikaa illalla, kun mä olin menossa nukkua ja mulla oli aamulla kiire työkkäriin, niin mä menin petiin, niin samalla kuului huoneen sieltä ikkunasta päin, että samanlainen nimihuuto, että Petri kuului. Ja ensin kuului 3 kirkasta sointua ja sitten niin nainen käski mennä Soramon tulee, missä oli nähnyt ne 2 metristä olentoa. Ja sitten niin mä menin sinne kello 1 aikaa yöllä. Niin se oli semmoinen keltaisen vaaleanpukunen kaunis naisolento semmoinen. Ja kyllä huomasin, että ei ollut Suomesta se nainen ollenkaan. Okei, oliko teillä jotain kommunikaatio siinä? Joo, ne sanoi, että oli tarkkaillut mua 8-vuotiaasta lähtien siihen Kangasalan juttua asti, että mä oon ollut tarkkailualaisena sopivan niiden kontaktihenkilöksi. Että ne jatkuu niin kuin tänä päivänäkin jatkuu ne kontaktit. Että mun huoneessa niin kuin tapahtuu kaikenlaista paranormaalia ilmiöä ja sillä lailla. Okei, eli ne niin kuin kerää tietoa ihmisistä, ihmiselämästä. Joo, ne sanoo, että mä oon niin kuin sovelias, ja ne pyysi mua sillä lailla, välittää tietoa ihmisille, että minusta tulisi tämmöinen, miten se sanotaan, että tulisi niin kuin tiedonjakaja ihmisille niistä humanoideista. Joo, eli semmoinen lähettiläs. Lähettiläs, joo. Niin kuin Luukanen sanoi että siinä kirjassa, että lähettiläs. Mikä se Luukasen kirjan nimi on? Sillä oli useampi. Yksi oli se Kuolema ei ole ja sitten mitäs niitä joku oli? Joku lähettiläskirjakin sillä oli. Okei, saattoi olla joo. Joku UFOjen lähettiläs toi tämmönen. Mulla on ollut se kirja, joo, mulla on ollut se. Niin mä oon kuulemma semmonen niiden humanoidien taholta. Ne kattoo, että mä oon sovelias siihen asiaan. Joo, toi on kyllä tosi mielenkiintoista. Joo. Ja nythän sä vähän teet sitä että oot lähtenyt jakaa tietoa. Joo, mä jaan informaatio humanoidista, että mikä näköisiä ne on. Ja mä toteutan sitä mun työtä, että mikä se nyt on tässä. Ja sillain sitten niin se katolla oleva humanoidi, me tuijoteltiin toisiamme varmaan pari minuuttia ja siinä sitten niin se lähti niin kuin liukumalla pois siitä, että me ei heiluteltu, ei mitään ja se sillain niin kuin sitten katosi yhtäkkiä vaan 2 minuutin päästä sillain, kun oltiin tuijoteltu toisiamme. Joo, mä näin sen olennon jälkeen, mä näin sen ison keltaisen valopallon siellä meidän talon katon yläpuolella. Joo. Ja noita sä oot nähnyt useamminkin, noita keltaisia valopalloja. Joo, valopalloja nähnyt vuodesta 76. Täällä Porissa mä oon nähnyt 4-5 valopalloa. Okei, joo. Mielenkiintoista. Toinen oli viimeisin havainto. No mitäs siellä sun kodissa sanoit aikaisemmin, että siellä tapahtuu tämmöisiä paranormaaleja ilmiöitä, niin haluatko kertoa joo, niistä vähän? Joo, mulla kuuluu puhetta ja puhetta kuuluu ja sitten viime yönäkin kuului sellaista ihmeellistä naksutusta, että ennen ei ollut kuulunut ja nyt kuului sellaista tasasta naksutusta, että ihmetteli oikein mikä se oli ja sellaisia.
Oli aika jännä. Silloin kun sä kerroit siitä, että nyt näkyy semmoinen keltainen valoilmiö, niin mä olin silloin samana yönä mä olin nähnyt kanssa semmoisen. Mutta se saattoi olla tähti, kun se oli semmoinen valkoinen, mutta se liikkui tosi hitaasti eteenpäin. Ja mä en sitten tarkistanut sovelluksesta, olisi voinut katsoa, että oliko se joku tähti tai Jupiter tai jotain. Mutta... No mites tässä suhteessa noihin, kun me samaan aikaan nähtiin, että niin, olikohan se viestiä meille, että me tehtäisiin semmoinen haastattelu? Musta tuntuu, että se oli just semmoinen varmistus, että mä oon tässä muutaman päivän miettinyt tätä asiaa ja sitten sä kerroit siitä valopallosta, mietin, että olisi sopiva ottaa sut tähän haastatteluun ja ehkä sellaista pientä rohkaisua tuli sieltä sitten molempiin suuntiin. Että... Joo, että se oli niinku, että se oli heidän taholtaan sopiva asia. Kyllä, kyllä. Joo. Mulla on aikaisemminkin tullut tämmöisiä, että kun on joku asia menee oikeaan suuntaan, niin on tullut taivalta niin sanotusti merkkejä, että on tähdenlentoja tämmöisiä nähnyt muun muassa. Joo, ja sillä, että ne haluakin, että ne tulee, nehän tulee rauhanomaisissa elkeissä, ei niillä ole mitään sotaisia ajatuksia eikä mitään tuollaisia. Kyllä, kyllä. Joo. Mitäs mieltä sä oot siitä, kun Suomessa on nyt ainakin satoja kontaktihenkilöitä, ellei jopa yli 1000 mennyt rikki. Kuitenkin tosi paljon, mutta harva sit kertoo niistä, ehkä joskus UFO-raporttikirjalle lähettää raportteja ja muuta, niin pitäisikö sun mielestä kontaktihenkilöiden enemmän just kertoa niiden omista kokemuksistaan? No ehdottomasti joo, pitäisi tulla tietoa siitä, että saataisiin se laajempi kuva niistä, että minkälaisia ne yleensä niin on sillä lailla. Niin kuin mä oon sillä lailla alkanut toteuttaa näitä mun projektia siinä sillä lailla, että mä teen tunnetuksi niitä ufoja ja humanoideja. Joo, se vähän tuntuu, että se on munkin elämän tehtävä ja ihmiskunnan aika nyt tietää näistä, että ei vaan puhuta siitä, että joku valo lentää jossain, vaan puhutaan niistä kontakteista. Ja mitä sä ajattelet, että mistä päin, onko sä saanut selvää, että mistä päin nämä sun kontaktit on ollut sitten? No, se nainen sanoi kyllä, että ne on tullut linnunradan takaa, että minkä mä eka kerran tapasin, että semmoisella hienolla aluksella tuli linnunradan takaa. Ja sieltä asti on tullut mua tapaa. Joo, mielenkiintoista, mielenkiintoista. Joo. Sitten niin se sanoi myös, että ne ottaa jatkossakin muuhun yhteyttä ja sanoo sillä, että te en osaa sanoa päivää eikä vuotta, milloin ne ottaa yhteyttä. Joo, monesti kontaktihenkilöllä tulee, että silloin tällöin kuin, että saattaa olla kerran kuukaudessa tai pari kertaa vuodessa tai saattaa olla monta vuottakin välissä, että se niin johtuu vähän tilanteesta. Joo, se vaihtelee sillä, että ei osaa oikein arvioida sitä, koska ne ottaa yhteyden. Niin, ja niillä on varmaan se ajankulukin vähän erilainen, ja ne ei käytä tätä meidän kalenteria. Se oli jännä tapaus kanssa Toramontulla, kun mä melkein asustelin Toramontulla, heittelin kiviä siellä nuorempana, niin silloin mä näin ne 2 metristä olentoa siellä. Kerroks mä siitäkin? Joo, kerropa siitä. No se oli semmoinen, kun mä olin semmoisella Soramotun reunalla ja kattelin alaspäin ja siellä oli semmoinen harju, oli semmoinen, tiedätkö sä mikä on harju? Semmoinen niin kuin mäki tai joku tämmöinen. Mäki, joo. Sieltä mäeltä laskeutui, se oli nopeata vauhtia, tuli semmoista 2 vihreäpukusta olentoa, se oli aika lujaa vauhtia ja sitten ne meni semmoiselle puomille, tiedätkö sä mikä on puomi? Joo. Joo, niin ne otti sieltä puomista semmoisen pyörät, jotka muistutti mopoja, mutta ne kulki niin kuin ilmassa, eikä ollut pyöriä ollenkaan. Mä näin ihan selvästi. Mm. Joo, eikä ääntä kuulunut mitään, vaikka meni kuinka läheltä mua. Mä sitten toinen tervehti, mutta mä oon niin kuin avaruuden olento niin kuin varmaan ainoana maan ihmisenä tervehtinyt. Mm. Joo, että mua tervehti se toinen olento. Mielenkiintoisia. Eli ne oli tämmöisiä vihreäpukuisia pitkiä olentoja. Joo, oliko... ne on vihreäpukuisia. Kaikki on ollut vihreäpukuisia, mitä mä oon nähnyt. Okei, onkohan ne sitten samaa porukkaa? Oliko ne niinku kasvoiltaan, oliko ne ihmisten kaltaisia? Ei, yhdessä pienellä 1,20 metriä oli niinku jo se perunan muotoinen kasvot, että ei se ollut ihmisen kasvot ollenkaan. Mm. Että ne on ihan erinäköisiä kuin ihmiset. Entä nämä pitkät, oliko nämä jotain plejadilaisten näköisiä? Niillä oli mustat kypärät päässä, niistä ei nähnyt kasvoja ollenkaan. Okei. Joo. Ja ne meni jollain levitoivilla laitteilla? Joo, ihan kuin mopoja, mutta ei kulki ilmassa vaan.
Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Joo. Oliko niissä jonkinlaisia pyöriä vai oliko ne vaan sitten... Ei ollut mitään pyöriä, kun semmoiset oikeat rungot vaan ne oli siinä ja ne liikkui ilmassa. Okei, okei, mielenkiintoista. Osaatko arvioida, että mistä päin nämä olisi, tai onko sinulla tullut tietoa, että miltä planeetalta? No en mä tiedä, mä sain telepaattisen viesti, että ne on tullut Pluto, ei ne Pluto planeetalta ollut, mutta Pluton läheltä olevasta kuusta ne oli tullut silloin. Okei, okei, että niillä on siellä joku beissi tai joku joo, tämmöinen. Tukikohta joku, joo. Joo, okei. Okay. Ne on niin kuin eri tasolla, että ihminen ei voi nähdä niitä, että ne näkee vaan niitä. Joo, aivan, eli näin on näitä niin sanottuja interdimensionaaleita, eli joo, ne on korkeammalla tasolla, niin joo, eri värähtelytaajuudella. Niin värähtely, joo, eri värähtelytaajuudella ne on. Joo, ja aivan. Ja ne kertoo, että me ei nähdä niitä. Kyllä, joo. Kyllä. Eli mä oon tavannut 4 mieshumanoidia ja 2 naishumanoidia. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Joo. Joo, kiitos haastattelusta. Joo. Ehkä jatketaan joskus lisää näitä juttuja. No miten, tuleeko täällä uutisiin vai mihin tää tulee? Joo, tää tulee sinne kuukauden UFO-uutiset, tulee tuonne Leveli-kanavalle YouTubeen, niin mä annan sulle sitten linkin kanssa siihen. Niin. Jeps, mä ilmoittelen. Joo, kiitos paljon sulle puhelusta. Joo, kiitti, hyvää ilon jatkoa. Samoin, moikka. Moi. Oh my god. My goodness. What is this? So many. There are so many. Babe, what we'll do? What we will do if they come in to us? Okay. Stay calm. Tämä video on kuvattu viime kuun lopussa Hampshiressä, Englannissa. I can see something, babe. It's like a shape. It's like people, I don't know. Like... Videolla näkyy useita eri valopalloja. Yhden lähden mukaan tässä ovat plejadilaisia aluksia. Tämä on kuvattu 31.7.2023, eli myös viime kuun lopulta, ilmeisesti myös Hampshirestä tai jostain siellä lähellä. Tällä videolla näkyy punaisia valoja kuvauspaikasta. Ajankohdasta ei ole tarkempia tietoja, mutta ilmeisesti myös lähiaikoina kuvattu. Tämä video on Wisconsinista USA:sta 28.7. Tämä video on kuvattu myös Wisconsinista, USA:sta lähiaikoina. Tässä lähikuva näistä oransseista tai keltaisista valopalloista. Onko kenties kyseessä samanlainen alus, jonka Petri Soini näki? Siellä näkyy niinku suoraan muun päin, aika matalalla lensi semmoinen keltainen valopallo. Ja... Yhteishenkilö GAP kertoo näiden olevan maailmojen galaktisen liiton tai galaktisen federaation aluksia. Tähän loppuun vielä muutamia mielenkiintoisia UFO-videoita lähipäiviltä. Mitä ovat nämä taivaalla näkyvät kohteet? Lontoossa kuvattiin mielenkiintoinen kohde, joka liikkui jännästi sekä vilkutteli valoja. Hiljattain kuvattiin myös tämmöinen mielenkiintoinen pilvimuodostelma. Onko tämä luonnollinen vai ei?
Jokainen päätelköön itse. Mitä näette kuvassa? Huomasitteko tuon? Pilven läpi lensi todella kova UFO. Tässä se tulee vielä hidastettuna. Tässä toinen nopea UFO. Yo, what the? Yo. Oh, shit, what the? Tässä toinen vilkkuva UFO, joka on kuvattu Floridassa 28.6. Eso no es una cometa. Tässä näemme klassisen lentävän lautasen mallisen aluksen tai UFOn. Tämä on kuvattu Espanjassa. Eso no es una cometa. Ni un pájaro, ni Superman. Onko tässä mahdollisesti alus pilven sisällä? Pilven sisällä näyttäisi olevan jonkinlainen valonlähde. Tässä näemme, kun monta kohdetta nousee suoraan ylös taivaalle Bostonissa USA:ssa. Mitä ovat nämä kohteet? Ajankohta tuntematon. Tässä vielä bonusvideo. Brasiliassa kuvattiin hohtava jättiläinen. Lähiaikoina jättiläisiä on kuvattu myös vuorien huipuilta. Mitä kummaa täällä tapahtuu? Ovatko nämä avaruusolentoja? Selän lähetys oli tänään. Hienoa, että olit mukana. Kiitos paljon. Muista tykätä. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja voitte liittyä myös Suomen Galaktisen liiton sivuille jäseneksi, jos te haluatte tukea tätä avaruustiedotustoimintaa. Tuolla videolla on tiedot, tai menkää sivuille suomengalaktinenliitto.net. Videolla on alla on tosiaan kaikki tiedot ja linkit. Sieltä löytyy myös lähteet näihin kaikkiin informaatioihin, jos haluatte tutkia niitä lisää itsenäisesti. Ei mitään, me nähdään taas ensi kuussa, ja mulle saa myös sitten antaa vinkkejä, linkkejä, tai jos haluatte vaikka haastatella vaikka, jos teillä on jotain hyvää informaatiota, niin ottakaa yhteyttä. Voitte laittaa kommenttia tonne tai ottakaa yhteyttä vespafin@gmail.com. Vespafin@gmail.com. Joo, ei mitään, me nähdään tulevilla videoilla. Se on morjes!